Olen neurokirurgi Janek Franzén ja kohtaan työssäni sairaala Neossa ja TYKSissä päivittäin selkävaivoista kärsiviä potilaita. Alaselkävaivat ovat melkein kansantauti vaivaten useimpia ihmisiä jossain elämänvaiheessa. Osa selkävaivoista voidaan ennaltaehkäistä pitämällä huolta hyvästä lihaskunnosta, harjoittelemalla keskivartalon lihasvoimaa ja hallintaa sekä puuttumalla ryhtivirheisiin, lihaskireyksiin ja lihasepätasapainoon ohjatulla harjoituksella. Tällä videolla näytämme keskivartalon asennonhallinnan, arviointi- ja harjoitusohjelman. Ohjelma on suunnattu urheilijoille ja aktiiviliikkujille valmennuksen työkaluksi. Lisätietoja löydät sairaala Neon ja Orthonin verkkosivuilta. Keskivartalo toimii urheilussa ja liikunnassa raajojen liikkeiden kivijalkana. Keskivartalon huono asennonhallinta heikentää lajisuorituksia ja voi aiheuttaa rasitusvammoja erityisesti alaselkään. Keskivartalon asennonhallintaa voidaan arvioida ja harjoitella käytännöllisesti samoilla suoritteilla. Testejä suoritettaessa tulee kiinnittää erityistä huomiota oikean ja virheellisen suorituksen erottamiseen ja harjoitteessa liikkeiden puhtaaseen suorittamiseen. Seisten selkä keskiasennossa koukistetaan alaselkä. Alaselän tulee pyöristyä ja keskiselän pysyä liikkumattomana. Vastaliikkeenä ojennetaan alaselkä notkolle ja uusitaan koukistusliike. Alaselän lihaskireys, vatsalihasten heikkous tai huono hallinta vaikeuttavat oikeaa suoritusta. Seisten selkä keskiasennossa, polvet hieman koukussa, kallistetaan vartaloa lonkista eteenpäin. Alaselän tulee pysyä liikkumattomana. Alaselkä ei saa pyöristyä. Alaselän lihasheikkous tai huono hallinta vaikeuttavat oikeaa suoritusta. Istuen alaselkä keskiasennossa ojennetaan toinen jalka suoraksi eteen. Alaselän tulee pysyä liikkumattomana. Alaselkä ei saa pyöristyä. Takareisien kireys, lanneselän lihasheikkous tai huono hallinta vaikeuttavat suoritusta. Konttausasennossa kallistetaan vartaloa taaksepäin alaselkä keskiasennossa. Alaselän tulee pysyä liikkumattomana. Alaselkä ei saa pyöristyä. Alaselän lihasheikkous tai huono hallinta vaikeuttavat oikeaa suoritusta. Konttausasennossa kallistetaan vartaloa eteenpäin alaselkä keskiasennossa. Alaselän tulee pysyä liikkumattomana. Alaselkä ei saa ojentua. Lanneselän lihasten kireys, vatsalihasten heikkous tai huono hallinta vaikeuttavat oikeaa suoritusta. Vatsamakuulla selkä keskiasennossa koukistetaan polvi. Alaselän tulee pysyä liikkumattomana. Alaselkä ei saa ojentua. Alaselän ja lonkan koukistajan lihaskireys tai vatsalihasten heikkous ja huono hallinta vaikeuttavat oikeaa suoritusta. Selimakulla polvet koukussa viedään jalka sivulle. Lantion asennon tulee säilyä samana. Lantio ei saa lähteä kiertymään jalan mukana. Lähentäjälihasten kireys, huono vatsalihasvoima tai huono hallinta vaikeuttavat oikeaa suoritusta. Seisten jalat nyrkinlevyisessä haara-asennossa, siirrytään yhden jalan seisontaan ja vaihdetaan jalalta toiselle. Lantio ei saa siirtyä sivusuunnassa yli 10 senttimetriä. Samassa asennossa kyykistytään hieman. Lantion asennon tulee säilyä samana. Lantio ei saa kallistua sivulle kyykyn mukana. Keskimmäisen pakarilihaksen heikkous tai huono hallinta vaikeuttavat oikeaa suoritusta.